Se on sun vuoro. Tavallaan. Kerta. Tiedetään mikä paskiainen mä oikein oon, ei tarvitse muistuttaa. Kiitos. Minä yritän murtautua puustiselle. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää, jos vaikka kapinoitkin. En. Sitä paitsi sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta kylpylään lähtiöltä. Ehtii ne taistelusuunnitelmat tehdä myöhemminkin. Ehkäpä. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ei. Mitäs sanot? Vain taivas on rajana. Mitä sä tarkoitat? Meidän kaikkien mehumaija. Minä siellä saunalla juopottelin ja paistelin makkaraa. Mistähän tää kaikki sai oikein alkunsa? Mietipä sitä. Kuka teki mitä ja kenen kanssa? Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää. Kohta täällä elellään kuule kuin kartanossa. Kiitos kun muistutit mua. Kirjoitanko minä tähän sitten näistä Kirstille? Tuletko sinä minulle vaimoksi? Okei. Se oli rumasti sanottu. Mutta entäs tää hei? Tässähän on tämmönen valoisa sopivan kokoinen yksi. Voinko mä käydä katsomassa tätä heti? Terve. Mahtuisiko sinne lauteille yksi tämmönen äijänkäppärä? Mitähän mä tohon nyt oikein sanoisin? Onhan se nyt vähän outoa, ettei Tanja kertonut tuntevansa tän Kristo. Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Kuritetaan mitkupulloon, pullo ankolle ja hyvää pulloa. Ai jaha. Mä laitoin tähän teen vähän minttua. Voi saakeli tätä elämää. Sä oot sinä. Terve meno vaan!